Hyvä. No, ja sitten lyhennä se taas vähän ulko-ohjalla, kun täällä roiku siinä ulko-ohjassa. Ja sitten ajattele nopeampi tahti. Nopeampi tahti. Vielä käsi alas. Pidä käsi alas, vaikka se lykkää sen pään kanssa. Joo. Ja vähän enemmän oikea pohja, ei vasen pohja. Oikea pohja. Oikea pohja. Joo. Hyvä. Oikea pohja. Niin että sä aktivoit sen oikealta puolelta. Vielä. Aktivoi. Hyvä. Hyvä. Nopeampi. Mutta ei pidempi. Hyvä. Ja kun sä tunnet, että se kuuntelee, niin silloin taputa ja anna se mennä eteenpäin. Hyvä. Noin, taputa. Hyvä. Ja sitten taas lyhyempi askel. Ulkopohje. Käsi hiljaa. Ajattele nopeampaa tahtia. Tap, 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 tap. Nopeampi tahti. Nopeampi tahti. Hyvä. Hyvä. Ja vielä. Hyvä. Noin. Ja sä haluat mieluummin ravata. Hyvä. Nopeampi tahti. Hyvä. Ja sitten taas. Nyt yrität pitää toi laukka ja lyhyt lävistä ja laukan vaihtoa. Pidä se sama muoto. Aktiivinen oikea pohja. Kato, et sä et purista sitä liian paljon vasemmalla pohkeella. Noin. Aktiiviset lyhyet askeleet. Okei, ja sit siirry kääntyy.